Moi kaikille! Me aloitetaan pelaamaan tällaista peliä kuin Slither.io. Elikkä ollaan niin laiskoja, että laitetaan oma nimemme tonne tähän näin. Elikkä anteeksi, mä en nyt pitkään katsellut tässä videoita, mutta syy on se, että tää toistelee, niin jos menee hieman kuuntelemassa, niin toivottavasti ette kauheasti välitä siitä. Nami! Elikkä tää on ihan niinku peruspelaamista. Jos odotte multa jotain liikoja, niin ne odotukset saattaa jäädä hiukan. Voi vitsi. Lol. Elikkä minä käytän yleensä tätä väistötaktiikkaa, jos on kaksi niin kuin mun edessä. Toinen ei varmaan välitä, niin käännytään totta kai ympäri, joka on helppo taktiikka suojautua. Jos jotkut alkaa niin kuin pelaamaan tai siellä ruudun tuossa puolella. Vitsi. Ette tuu. Mä itse seuraan sitä. No! Miksi? Vai? Ok. Mun ennätys tässä pelissä on päästä tuonne 3. sijalle. Jee! Tää mun mikki on vähän rikki, mutta se rimmasi. Mikki on vähän rikki, mikki on vähän rikki. Minä haluan nämä kaikki. Minun raheni. Mulla on hiukan äärivikaa sitten, niin älkää ihmetellä, jos sanoo tälle väärin. No! Se on vanginnut tuollaitteen viattoman henkilö. Ei. Itse mainos. Näyttääks hyvä mainos? Toivottavasti ette. Anne, aloitetaan taas. Noin. Tää on vähän niinku akario, mutta ei melkein, koska isotkin voi kuolla helposti. Koska jos niinku niiden eteen menee tai jotain, kuten huomaatte, että on kuollut ihan pari kertaa tässä. Hei, mä haluan pitkistyä. Sinä et saa. Saat ylimääräinen kasvain. Noin, katso. Näin tapetaan henkilöitä. Minäkin kuolin. Koska it's still a bit unclear to me what Claverian actually does. Well, Claverian design, build, operate and maintain, user-friendly and... Okei, tossa taas tuli mainos. Toivottavasti ette nähnyt. Sekin oli ihan teestä. Uhi! Mitä täällä tapahtuu? No, rip. Hyvästi. No, kiitos vaan. Oikeesti, se vaan tulee tosta läpi. Minäkin halutaan rahee. Anna minulle. Kaikki minu. Minu on kaikki. Vain oli minulle, minä tapoin sen leikistä. Mä en osaa vieläkään editioida näitä videoita. Mä pitää nyt taukoa niistä mun videoista sen takia, koska ne oli ihan huonoja. Toivottavasti nyt pidätte peukkuja näissä.
Ja tilaajia tulisi uunista. Tuoreet. Olen Pulla Pitko. Epin tapa hämätä muita. Jos joku pikkuinen seuraa teitä tässä näin, niin suosittelen, että laitatte käälle itsenne ja lähdette niin kuin mahdollisimman nopeasti pois. Tai no, sitten se on ihan huono. No, just päästä kestä. Sekin on tuore. Kaikki on tuoreita. Everybody that's now. Tin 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 tin. Hei, katsokaa mun silmää. Mano selmat ovat selmat. Mano selmat ovat selmat. Silmät ovat silmät. Jemu piste. Oikeesti. Nyt riitti mainokset. Okei. 10. En viitti puhua sitä. No. No ehkä osaisi, jos yrittäisi. Tää video tulee varmaan hiukan myöhemmin, koska aion opetella editoimaan. Jaa, että minulle tuli hiukan ravintoa. No. Hei minu! Minä tapoin sen. Minä olen se murhaaja. Uhi. Mä en varmaan missään noissa listalla. Vai olenko tuo 6 tuolla? En totta kai jo. Mä oon liian pieni. Jopa pieni. Koska nämä pistetkin olisi aivan liian pieniä minulle. Toi tyyppi olisi mulle aivan minimaalinen. Ette tuu. Mä en halua olla mikään taas niinku 3 lammasta ja 1 susi, vaan miten se meni? Oliko se 3 possua? Pussukkaa. Ei se kasvoi yhtäkkiä. Everybody that's numb. Everybody that's now. Lisää ruokaa. Ihan vitsi paljon kiitoksia. Kuka lahjoo mulla näin paljon? Onks mä niin kuuluisen YouTubettajan mukaan tässä? En ole totta kaikaan. Koska sinä tulet niinku syömään ne. Ne ovat minun lounaani. Minun. Hei, minun lounaani. Ei saa viedä minun lounaat. Uihi. Nami lounaat taas. Joo, toi on aloitus. En mee. Tää on varmaan joku herkuttelupaikka äsken oli varmaan. Everybody that's now. Tin ti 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 ti. Näin valmistetaan saarioista nämä pikaruuat. Elikkä näin minä syön niin kuin herkullisia paloja. Eip. Siellä kuoli just sininen. Hei, mullekin jotain. Et tuu tappamaan. Ei saa tulla. Ei. No. Mikäpäs kiitos. Everybody that's now. Minun. Kaikki on minun. Minulle kaikki ruoat. Kaikki ruoat on minun.
Mä näytän teille se kehään, niin ei kauhean moni pääse minun linnoituksen läpi, kun itse seinät ovat minä itse. Jos tää oikeassa elämässä olisi totta, niin kyllä sattuisi, vaikka olisi suojassa itsessään, niin kyllä sattuisi. Toivottavasti mä en olisi kertonut kellekään, että minun mikki on mikki, paitsi toilla, jotka katsovat minua. Tuo pinkki ärsyttää minua. Ja vihreä just. Hei, mun välipala! Ei saa viedä mun sandwichia! Mitä toi vihreä yrittää tehdä? Jos ei yrittää piirtää, mua on järjestänyt pahan kerran. Koska mä oon sitä paljon isompi. Everybody that's... Jos ei tule yllätyssyökkäyksellä tuolla, niin hehe. Ja ehdyit. Voi vitsi, se käyttää sitä. Ei saakka piedä minua. Minä olen automato, sinä olet huijari. Ei, mun serkku on saapunut. Ja että sä et sitten huomannut mua. Ei vaan se aikoo. Rip. No niin, nyt tuli tällainen rip-kohtaus. Sittenkö ei? No voi vitsi, jos tuut rippaamaan, niin saat maksaa sitten. Nähtävästi joku kosti mulle sen yhden tyypin. Ei mulle näin kosteta, mut pitää kastaa ja kaksi. Mä oon vaan tällainen pikku matto. Ei myös. Minua ei se tapaa. Minua ei se tapaa. Ei oikeesti. Are you freaking seriously? Ja se tappaa mut. Ja mä haluan kysyä yhden asian. Miksi sä haluat tappaa mut? Se meni pienestä. Vitsin mainokset! Petrol power. Vai, miksi minä? Miksi minä aina? Miksen minä voisi olla vaikka joku toinen elämässäni? Mä oon maailman pieni mato nyt. Mitä vitsi? Joo. Tän takia. Tän takia kannattaa seurata 2 kisalaamatoa, että saa siitä sitten sitä ravintoa. Koska sinne ne jätti eniten jälkiä. No voi vitsi, jos sä et piirtää, mutta ne yritä vaan, mutta sä oot liian lyhyt mun piirtämiseen. Halleluja. Tämä on iso muna. Let's go. Mitä? Kiitos, että jätät mulle pari jälkeä tässä. No niin, kumpi kuolee? Keltainen vaikka tuo pikkunen? Se yrittää piirtää. Ei vaan täällä on kisa. Yes. Yes. Saaks mä nyt jotain ruokaa itselleni? Mulla on nälkä. I'm hungry. Hungry. Mitä se olikaan ennessä? Ei et piirrä mua. Minua ei saa piirtää, olen liian pieni siihen. Olen vasta niin pieni, että minua ei saa piirtää. Sä et onneksi ole se, joka söi mut. Lol.
Miksi? Oikeesti, miksi minä? Miksei joku toinen? Minä en ole oikea Mato. Minä olen väärä. Minä en ole aito enää. Minä olin. Hyvä, minä olin aito. Nyt en enää, koska sinä aiot tappaa minun. Epin uhkarohkein teko ikinä. Ei taikonutkaan. Olisin kääntynyt vaan toiseen suuntaan. Ehe. Ei. Miksi? Okei, mäkin kiihdytän. Everybody. No. Hei, mä vois pilettää. Joo, sitä vois pilettää. Ehe. Mä voin avata kaikki tekoni, mitä mä oon boostannut. Syömällä toisen jätöksen. Tehdään itsestäni tällainen muori, niin kuin. Sen verran lisää nopeutta, jos madat kierruntelevat, niin minä olen nopea. Olenko minä listalla? En totta kai. Mä äsken söin tossa sitten. Mä en tiedä kuinka kauan tää video kestää edes. En oo edes kattonut. Hei, tossa menee tällainen lila pallukka. Mä halusin. Ei sitten, toi pikkunen syö sen. Nam. No niin, syön taas omat jätöksin. Nam. Joku kuollut tässä, mutta kukaan ei ole syönyt niitä. Ja tässä on varmaan ollut joku pikku taistelu. Pikkunen. Koska tässä on mennyt aika moni tyyppi. Jos jokainen väri lasketaan. Hei, tossa on mennyt. Eli jos tuosta on mennyt vihreä, kumpaan suuntaan, se missä on eniten vihreitä. Ihan se. Mennään tänne. Mitä toi tappaa itteensä tuolla maailman toisella puolella? Jos ei saa laittaa niinku musiikkiin, niin voi sitten itse sanoa se. Oi. Toivottavasti kukaan ei laita alaspäin peukkua. Jos minä vain aion ottaa jotain hauskaa peliä minun tästä tietokoneestani, tai oikeastaan tietokoneesta, paitsi mä oon ladattanut Sandy Start jutun, kun mä kaiken ladata Pixelcon 3D, joka ei tässä ei sitten toimi ikinä. Miksi? Miksi minä aina? Miksi? Apua. Ei. Sieltä tuli sitten niin iso ylipäällikköhampaajuainen, että en mene sinne. Miksen minä voisin olla tuolla listallisia näköisillä paneilla? Halleluja. Halleluja. Miksen minä saa sitä keltaista palloa? Ei! Sydän! Ei punainen! Miksi oikeasti? Mä ainakin teitä olette. Hyvä, miksi minua aina paimennetaan? Miksi? Ei minua oikeesti. Sä vaan seuraat mua. Lol, oot niin tyhmä.
Miksi oikeasti? Miksi? Miksi minä aina? Eiks joku toinen? Joku on kuollut tossa. Minä haluan. Ei oikeesti. Tehdään sydänmuotti. Everybody that's now. No, no, no. Ei vitsi, mikä kasa tossa. Nam. Minun pikkukasani on siinä. Niin, minun pikkukasani. Pikku. Noin. Nyt taas olen syönyt jotain hyvin terveellistä, kuten toisen piip-ulostetta. Miksi kaikki aina tappavat minun nämä? Miksi tyypit te tapatte? Ei vitsi. Päällimmäisiä helposti. Okei, nyt tää Aivan video mahtavia kuulosti. Tämä Okei, jäi näytän heosta sitä käteen. mainoksia. Täällä saa olla oma Elikkä. itsensä ja se on ihan parasta. Heippa! He on niin sanotusti Kiitos, karsii kun jyvät takanoista. Siellä on oikeasti katsoitte. ihmisiä, Ja jotka on laittakaa kiinnostuneita, ihmiset niillä on draivia. Heo kylvää siemenen sun sisäiseen Heippa! taiteilijaan. Se saa mun